Tervetuloa Kääntötiliseurakunnan keskiviikkovielon lyhyelähetykseen. Meillä on tänään aiheena avioliitto. Mun nimi on Martti Ihalainen ja kun mä puhun näistä asioista tänään, niin kun mä tutkin näitä asioita, niin kyllä tässä täytyy sanoa, että kaikkiin asioihin, mitä tänään tulee tässä esille, niin minä olen ainakin tehnyt paljon virheitä, mutta näin me opitaan avioliitosta. Ja tietysti parhaan tuloksen avioliitossa saa, kun seuraa avioliiton suunnittelijan ohjeita, eli Jumalan sanan ohjeita. Matteuksen evankeliumissa 7. luku ja 24 sanoo, sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Eli avioliittokin voidaan rakentaa tämmöiselle perustukselle, joka on Jumalan sanassa. Vielä Mooseksen ensimmäisessä luvussa, luku 1 ja 27, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, Jumalan kuvaksi hänet loi mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala loi miehen ja naisen asettaen heidät paratiisiin. Mies luotiin ensin ja nainen luotiin miehen kyytiluusta, niin kuin kaikki me tiedämme, Raamatusta. Siellä sanotaan, että luu minun luistani, liha minun lihastani. Tämä vastine löytyy sitten Uuden testamentin puolelta, Efesolaiskirjeestä, luku 5 ja 31. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulivat yhdeksi lihaksi. Aviosuhteen tulisi olla kaikkien muiden maallisten ihmissuhteiden yläpuolella. Puolisoiden vanhemmat, jopa lapset, ei mikään muu ihmissuhde saa olla tärkeämpi kuin aviopuoliset toisilleen. Heidät luotiin täydentämään toisiansa, mies ja nainen. Heillä oli henken, sielun ja ruumiin yhteys, mutta tämä täydellinen harmonia menetettiin sitten syntiin lankemuksessa. Adam ja Eeva rupesivat häpeämään toisiansa. Siitä alkoi toisten syyttely ja kilpailu määräysvallasta. Mies sanoi Jumalalle, vaimo, jonka annat olemaan kanssani, antoi minulle sen omenan, jonka minä söin. Tuohan vaikuttaa siltä, että Aaron piti Jumalan antamaan Eevaa virheenä. Aaron ei ottanut tätä miehen paikkaa, jossa hän olisi tullut estää Eevan keskustelut valehtien ja saatanan kanssa. Oma minä mainitaan ensimmäisen kerran Raamatussa vasta syntiinlankemuksen jälkeen. Kun tarkastellaan Raamatun henkilöiden avioliittoa, niin lähes kaikilla oli jonkunlainen ongelma. Simpsonin vaimo Delia houkutteli Simpsonin paljastavan voimansa salaisuuden, ja se koitui Simpsonin kuolemaksi. Siellä sanotaan, että kuinka saatat sanoa, siis Simpsonin vaimo Delia sanoi, kuinka saatat sanoa, että rakastat minua, vaikka et ole antanut minulle sydäntäsi. Et ole kertonut, mihin sinun suuri voimasi perustuu. Delia myös itti, kun Simpson ei paljastanut arvoitustaan hänelle. Siinä näkee miehen heikkous, kun nainen itkee. Mä uskon, että kun nainen puoliso rupeaa itkemään, niin mies on vähän, että mitä tässä pitäisi oikeastaan tehdä. Jobin vaimo ehdotti vaikeuksiin tultua Jobille Jumalan kiroamista ja kuolemaan. Job ei tähän lipuun lankenut, vaan sanoo, sinähän puhuttu mitäkin kutsumainen. Sitten on esimerkki Aapista. Aap oli vaimonsa Iisabelin talutusnuoressa. Siellä oli tämä naapurin viinitarha. Aap oli saanut tämän viinitarhan, mutta ei tiennyt oikein, että miten tämä saisi itselleen hankittua. Ja Iisabel sanoi Aapille, näinkö sinä käytät kuninkaan valtaa Israelissa? Iisabel sitten otti sen vääryyteltävän tämän palstan. Aap oli heikko kuningas, eikä voinut puuttua tähän dominoivaan Iisabelin tekoihin. Jeesus Kristus on tullut ennallistamaan, asettanut ristin kuoleman myös avioliiton kohdistuneet synnin seuraukset. Me vaan otetaan ne Jumalan sanasta. Kun me otetaan vain hänet avioliittoon. Siinä hebrealaiskirjassa sanotaan, että avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken.
kunniassa myöskin siinä mielessä, että teemme liiton Jumalan kasvojen edessä, emmekä elä avoliitossa. Avioliitto perustuu keskinäiseen luottamukseen, kunnioitamme tekemämme liittoa, emmekä petä toisiamme. Vihollinen ei tykkää avioliitosta, ja se tekee kaikkeensa, että avioliitot ja perheet menisivät hajalle. Tänä aikana on paljon niin sanottuja avoliittoja, joka ei todellisuudessa ole mikään liitto. Monet tyytyvät löysään sitoutumiseen, koska haluavat itselleen niin sanottua liikkumavaraa. Avoliitossa ei ole tarkoituskaan ongelmien ilmetessä hoitaa niitä, vaan löytää nopea ulospääsy tilanteesta. Kielenkäyttö on myöskin pesiytynyt sana parisuhde, jota myös monet uskovat olevat käyttämään. Mielestäni parisuhde sanasta puuttuu Jumala. Siinä puhutaan vain kahdesta. Sitä tietysti voi käyttää, mutta minusta se kuulostaa niin kuin, että kaksi ihmistä on vaan sopineet keskenään jotakin. Saarnaajan kirjassa sanotaan, että yksinäisen kimppuun voi joku käydä, mutta kaksi pitää puolensa, kolmisäinen lanka ei helposti katkea. Nyt kun otetaan Jumala mukaan avioliittoon, niin se pysyy vahvana ja voimakkaana. Se ei helposti katkea. Minä pitäytyisin tuossa avioliittosanassa, koska siinä on otettu myös Jumala huomioon. Parisuhde taas tarkoittaa pelkästään kahden ihmisen välistä suhdetta. On huolestuttavaa se, että monet kristityt elävät avoliitossa. Se ei ole Jumalan tarkoitus. Jumalan haluaa, että tehdään selkeä sitoutumislupaus hänen kasvojensa edessä. Elämme kulutusyhteiskunnassa, jossa ihmiset eivät ole tottuneet korjaamaan ja kunnostamaan mitään. Jos joku ei toimi, niin on helpompaa ja halvempaa ostaa uusi. Näin on käynyt myös avioliiton suhteen. Kun perheet hajoavat, yhteiskunnan peruspilarit murtuvat. Jo vanhan liiton puolella avioliitto alkoi turmentua. Moniavioisuus, jalkavaimot sotkivat Jumalan alkuperäisen tarkoituksen. Humanismi yrittää murtaa avioliiton raamatulliset rakenteet, jopa niin, että samaa sukupuolta olivat kuvittelevat olevansa avioliitossa. Raamattu sanoo selvästi, että avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Jumalan näky avioliitosta on, että se on todellinen liitto, johon Jumala on sitoutunut ja antanut siunauksensa. Jumala on luvannut siunata ainoastaan hänen sanansa perustuvaa liittoa. Ja se löytyy täältä pyhästä kirjasta Raamatusta. Raamattu on aina kulttuurien ja maailman tapojen yläpuolella. Älä rakenna hiekalle avioliittoasi. Kyllä myrskyt tulevat avioliittoon varmasti, vaikka olisit Jumalan mielen tahdon mukaisessa liitossa. On olemassa sellaisia epärealistisia käsityksiä avioliitosta. On olemassa tällaisia kohtuuttomia odotuksia avioliitto-onnesta. Kohtuuttomat vaatimukset toiselta osapuolelta. Kun huomaa, että kaikki ei olekaan niin ruusuista kuin kuviteltiin, tämän jälkeen tulee pettymyksiä, syytöksiä ja syytösten ollessa ollaan jo avioeron partaalla. Jumalan kanssa kuitenkin kaikki on mahdollista. Avioliitto on Raamatun valossa peruuttamaton. Jos olet naimisissa, lähtökohta pitäisi olla, että olet oikean henkilön kanssa naimisissa avioliitossa. On vain yksi syy eroon, aviorikos, ja siinäkin tulisi pyrkiä sovintoon ja anteeksiantoon, parannuksen teko ja katumus. Jumala vihaa hylkäämistä. Malakian kirja luku 2 ja 15-16 sanoo, että älkäänkö olko uskottomia nuoruuteni vaimolle, sillä minä vihaan hylkäämistä, sanoo Herra, Israelin Jumala. Jos olet eronnut, Jumala on armollinen ja antaa anteeksi, niin kuin kaikki muutkin asiat, jotka sotivat hänen sanansa vastaan. Tunnusta ne synniksi ja ota vastaan Jumalan armo ja elää syyllisyydestä vapaana. Kaikissa liitoista löytyy Raamatun tämä veren symboli. Puhutaan niin sanotusta veriliitosta. Ja siellä on vanhan liiton uhrimenot tietysti, Jeesuksen ristin työ.
Avioliitto on myöskin veriliitto. Jumalan tarkoitus on ollut, että mies ja nainen on seksuaalisesti koskemattomia, kokemattomia avioliittoon mennessään. Naiselta löytyy tämä neitsyyden merkki. 5. Mooseksen kirja, luku 22 ja 15. Niin tytön isä ja äiti ottakoon ja tuokoon tytön neitsyyden merkin kaupungin vanhimmille porttiin. Jossain kulttuurissa tämä saattaa vieläkin olla tapana. Näin avioliiton alkuperäinen tarkoitus sinetöitiin verenmerkillä, joka on vahva sitoutuminen osapuolten välillä. Miksi Eeva luotiin? Toveriksi, ystäväksi, sopivaksi avuksi. Mies uskoi, että Jumala on antanut sinulle parhaan mahdollisen vaimon. Vaimo usko, että Jumala on antanut sinulle parhaan mahdollisen miehen. Joskus sitä saattaa vaikeuksien tullessa miettiä, teinköhän minä virheen. Olisikohan pitänyt mennä naimisiin jonkun muun kanssa, johon olin ihastunut nuoruusvuosina. Älä jää miettimään sellaisia. Se nakertaa rakkautta. Nauti, mikä sinulla on. Äläkä haikaile jostakin muusta. Saarnaajan kirja, luku 9 ja 9 sanoo, nauti elämästä vaimosi kanssa, jota rakastat. Kaikkina turhan elämäsi päivinä, jotka Jumala on sinulle suonut aurinkon alla, kaikkina turhina päivinäsi. Sehän on sinun osasi elämässä keskellä vaivan näköä, jolla vaivaat itseäsi aurinkon alla. Jumala lupaa, että sä voit nauttia vaimostasi, sinä voit nauttia miehestäsi. Kaikkina turhina elämäsi päivinä. Tämä kirjoitti mies, jolla oli 700 ruhtinaallista vaimoa ja 300 sivuvaimoa, eli kuningas Salomo. Iloitse nuoruutesi vaimosta ja tee hänet onnelliseksi. Pienet asiat merkitsevät yleensä suuria asioita vaimolle. Pienet kohteliaisuudet ja huomaavaisuudet. Miksi usein me olemme kohteliaampia mieluummin vieraalle ihmiselle kuin kaikista rakastetuimmalle ihmiselle? Mies, huolehti romanssista. Tunnet vaimosi ja tiedät, mitä hän pitää romanttisena. Jos avioliiton romanttisuus hylätään ja pyritään vain arkiaskareiden hoitamiseen, laskujen maksamiseen, puoliset alkavat etääntyä tunteiden alueilla. Siinä voi olla vakavat seuraukset. Mies muistaa, että nainen reagoi asioihin tunteella. Muistakaa se, että miehen ja naisen erilaisuus ei ole uhka suhteelle, vaan se on rikkaus. Olkaa mukana siitä, mistä toinen pitää. Kiinnostu toisen harrastuksista. Avioliitto on hengellisen sodankäynnin tanneri. Miehen tulisi olla avioliiton perheen hengellinen soturi. Miehen vastuulla on pitää perheessä nämä henkilöiset asiat niin kuin tapetilla. Että me yhtä olisimme, sanoi Johanneksen evankeliumissa Jeesus, että me yhtä olisimme. Tämä Jeesuksen rukous koskee yhtä lailla avioliittoa. Rakkaus on tahdon teko, joka on enemmän kuin ihastus. Ihastus on ja uutuuden viehätys katoaa, mutta rakkaus ei koskaan häviä. Rakkaus on enemmän kuin tunteet. Rakkaus on sitoutumista puutteistamme huolimatta. Tutkimukset osoittavat, että hullaantuminen ja ihastus kestää keskimäärin noin 2 vuotta. Sen jälkeen ei voi nojata pelkästään tunteisiinsa. Heidän on päätettävä rakastaa toisiaan. 2 vuoden aikana varmasti paljastuu henkilöstä niin sanottu se toinen puoli. Voi löytyä pommeja, jotka räjähtävät. On muuten hyvä neuvo, jos et ole vielä naimisissa, että räjäytätte nämä pommit jo seurusteluaikana. Jos löytyy semmoinen pommi, joka saa sinut miettimään sitoutumista, niin silloin ei ole liian myöhäistä perääntyä. Tästä mä puhuin viime kerralla, kun oli aiheena seurustelu ja kihlaus. Tarkoitan tällä sellaisia asioita, jotka ovat tapahtuneet elämässämme tai ovat asioita, jotka myöhemmin voivat vaikuttaa avioliittoon. Täydellisyyttä toki on turha hakea. Sitä vaan ei ole.
Me kaikki olemme vajavaisia. Mies voi ajatella, ei tuo vaimoni enää näytäkään enkeliltä, niin kuin seurusteluaikana. Nainen taas, ei tuo mies enää olekaan niin mahtava prinssi, joka kuuntelee minua ja on aidosti kiinnostunut minusta. Maailmalta tuleva informaatio antaa usein liian ruusuisin kuvan avioliitosta. Jos meidän sydämemme ei hakkaa ylilyöntejä toistemme läheisyydessä, niin kuin seurustelun aikana, niin ajattelemme, että rakkaus on mennyttä ja etsitään taas uutta samantyylistä kokemusta. Voi tulla esiin ärsyttäviä tapoja, odottamatonta käytöstä, arvoja, jotka ovat erilaisia kuin omamme. Rakkauden ydin on hyväksyminen vajavaisena, juuri sellaisena kuin hän nyt on, pyrkimättä muuttamaan häntä sellaisiksi kuin toivomme. Emme kykene muuttamaan toista, vain Jumala voi. On toki raskauttavia asioita, jotka voi ilmetä toisessa osapuolessa, että yhteinen elämä käy mahdottomaksi. Jatkuva pettäminen seksuaalisesti ja raha-asioissa sekä väkivaltainen käytös ja niin edelleen. Jos noita on esiintynyt jo seurustelun aikana, peräänny äkkiä. Usein me ajatellaan, että seurustelun aikana, että me voimme muuttaa toisen heikkouksia. Usein seurustelun aikana me näytämme itsestämme parempaa kuvaa, mitä me todellisuudessa olemme. Mutta totuus paljastuu ennemmin tai myöhemmin. Toistan vielä niille, jotka eivät ole avioliitossa, mutta haaveilette siitä. Käykää läpi kaikki mahdolliset mieleen tulevat asiat kumppaninne kanssa. Tunneperäiset haavat voivat tuoda ongelmia avioliittoon. Aiemmat hylkäämiset vaikuttaa läheisriippuvuutta ja se tuo toiselle osapuolelle henkisen tukehtumisen tunteen. On olemassa tervettä mustasukkaisuutta ja sairasta mustasukkaisuutta. Sairassa mustasukkaisuus, että toista kontrolloidaan ja epäillään koko ajan uskottomuudesta. Siihen tulee usein mukaan myös väkivaltaa. Luonnollinen puhdas ja ihmisen vapaus menetetään. Käsittelemättömät haavat aiheuttavat ylireagointia. Sen tähden ne olisi käsiteltävä mahdollisimman nopeasti ja antaa anteeksi. Ne ovat sillänpää asema viholliselle. Tunnista asiat, jotka tuovat tuskaa. Tunneperäiset surut saattavat estää meitä kuulemasta Jumalan ääntä. Yleensä haavoittuneilla on taipumus haavoittaa toisia. Lapsettomuus on naiselle erittäin herkkä alue. Raamatusta löytyy muutamia naisia, jotka kokivat tällaista häpeää siitä, että he eivät ole saaneet lasta. Siellä mainitaan Elisabet, Sakariaan vaimo. Ja Simpsonin äiti oli hedelmätön, kunnes enkeli ilmoitti, että hän synnyttää pojan. Ja Samuelin äiti Hanna. Elkana mies, jolla oli Hanna lisäksi toinen vaimo Penina. Elkana rakasti Hannaa, vaikka hän oli sulkenut hänen kohtunsa. Elkana antoi Hannalle uhrilahjasta enemmän kuin Peninalle ja Penina pilkkasi ja karehti Hannaa. Penina pilkkasi Hannaa lapsettomuudesta, vaikka Herra oli sulkenut Hannan kohdun. Tämä on moniavioisuuden ongelma. Sitten kommunikaatiosta ja keskustelutaidosta jotakin. Tutkimus osoittaa sen, että lähes jokainen avioliitto, joka päättyy eroon, johtuu epäonnistuneesta viestinnästä. Yleensä me miehet emme osaa kuunnella vaimojamme. Kommunikointi on kuin silta, joka yhdistää avioparit. Kommunikaatio ja viestintä on rakkautta. Ilman kommunikaatiota ei voi koskettaa toisen sydäntä. Jos puhun, kuunteletko? Jos kuuntelet, kuunteletko? Jos kuulet, ymmärrätkö? Jos ymmärrät, välitätkö siitä, mitä kuulit? Useimmat meistä ihmisistä haluaisivat mieluummin tulla ymmärretyksi kuin ymmärtää.
Usein emme kuuntele ymmärtääksemme, vaan kuuntelemme, miten voisimme vastata tuohon toisen sanomiseen. Meidän tulee pyrkiä ymmärtämään puolisomme, ja siten voimme myöskin tulla itse ymmärretyksi. Avoimuus ja rehellisyys on suhteen peruspilareita. Ensimmäinen Johanneksen kirja 1:7. Jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meitä kaikesta synnistä. Valkeus ja yhteys menevät käsi kädessä. Valkeus on Jumalasta. Hyvän kommunikaation esteitä. Hylkäämisen pelko. Jos mä kerron totuuden, niin toinen hylkää minut. Aikaisemmat haavat ihmissuhteissa ja mahdollisissa aikaisemmissa avioliitoissa. Tärkeää on olla hyvä kuuntelija. Voit näin olla tukemassa parantumisprosessia. Jaakobin kirje ja luku 1 ja 19. Olkoon jokainen ihminen nopea kuulemaan, mutta hidas puhumaan, hidas vihaan. Ei pidä aina olettaa, että se, mitä puhuit, on tullut ymmärretyksi. Kuulija, jos et ymmärtänyt, niin kysy. Monesti me jätetään asiat niin kuin epäselviksi, jopa avioliitossa, kun puhutaan asioista. Älä keskeytä toisen puhetta, se on epäkunnioittavaa. Äläkä uhkaile, se haavoittaa syvästi. Jos et kerro totuutta, niin mitä sitten? Minä sitten. Kolossalaiskirje sanoo, että olkoon puhenne aina suloista suolalla höysytty ja tietetään, kuinka teidän tulee, kun itse kuulettiin vastata. Efesolaiskirjassa sanotaan, että puhukaa rakentavaisesti tarpeellisia ja mieluisia niille, jotka kuulevat. Pois kaikki katkeruus, kiivaus ja viha, huuto ja herjaus ja kaikki pahuus olkoon kaukana teistä. Olkoot nämä kaukana myöskin avioliitosta. On äärimmäisen vahingollista nolata puolesta toisen ihmisen silmissä tai puhua pahaa takana päin. Se on äärettömän vahingollista. Jos avioliitossa on lapsia, ei pitäisi mennä lastasi puolelle niitä asioissa puolisoa vastaan. Rukoilkaa yhdessä, että löytää sitten yhteisymmärryksen. Älä jaa puolison virheitä kolmannen henkilön kanssa. Eri asia on tietysti avioliittoneuvoja ja terapeutit, joilla on vaitiolovelvollisuus, mutta menkää sinnekin mieluummin yhdessä. Oletko nähnyt aviopareja niin sanotulla romanttisella illallisella? Olen nähnyt muutaman kerran ja tehnyt sen havainnon, että usein syödä mutustelevat ruokaa vilkaisten toisensa lautasia puhumatta sanaakaan. Näyttää siltä, että vatsa on heille tärkein. Onko niin, että ei voi keskittyä kahteen asiaan yhdellä kertaa? Miksi kahden läheisen ihmisen keskusteli voi olla niin vaikeaa? Anna olla, kun joku tuttu tulee siellä vastaan, niin kyllä juttua riittää. Tai jos joku tuttu soittaa sen romanttisen illan aikana, niin ei ole mitään ongelmaa olla oikein innostunutta keskustelemaan hänen kanssa tämän yhteisen illan aikana. Yhteisen ilta-aterian, nämä on niin kuin hyviä, kannattaa käydä niin kuin ihan kahdestaan niin kuin vaikka jossakin aterialla, tämmöisellä romanttisella illallisella. Se on surujen ilmaisemisen ja ilojen jakamisen paikka. Keskustelua lakaistaan kuvannollisesti roskat sieltä maton alta pois, jos niitä on olemassa. Sydän sydämelle, tunteet tunteelle. Joku voi sanoa, että mä en ole tunneihminen. Jokainen on. On vain niin, että sinun pitää vapautua niistä, jos et pysty puhumaan tunteista. Miehelle tämä tunteiden ilmaiseminen on monesti paljon vaikeampaa kuin naiselle. Kommunikointi vaatii aikaa ja keskittymistä. Älä katso samaan aikaan televisiota, kun keskustelet tärkeistä avioliittoa koskevista asioista.
jos on lapsia, niin paras asia, paras lahja lapsille on se, että teillä on läheinen suhde keskenäänne. Ei riitä, että teeskentelette lasten nähden. Lapset kyllä aistivat teidän ongelmanne, jos niitä on. Parasta, mitä voit lapsille tehdä, että hoidat avioliiton kuntoon, jos siinä on joku ongelma. Älä anna minkään varastaa sitä aikaa, joka kuuluu toisillenne. Muun muassa TV pilaa monet avioliitot. Tuijotetaan televisiota illat pitkät tylsistyneenä. Yksinäisyyden tunne avioliitossa johtuu usein huonosta kommunikaatiosta. Voi olla fyysisesti läsnä, mutta henkisesti kaukana. Ei kerrota, miltä minusta tuntuu. Naiset kaipaavat läheisyyttä ja romantiikkaa. Rakkaus ei alista, vaan kohottaa. Anteeksi antaminen, älä pidä sitäkään itsestäänselvyytenä. Älä ohita anteeksi antamista pinnallisesti. Kun on anteeksi annettu, niitä ei saisi koskaan enää muistella. Silloinkin sinä sanot näin ja sinä teit niin. Eräs väärällä joko Pohjois-Karjalassa sanoi, joka kun puhuu niin kuin asioista, mitä elämässä on tapahtunut, niin se aina joka tarinan päälle sanoo, ja sellaistahan se on ollut koko naimisissa oloaika. Että se oli vähän varmaan niin kuin puoliksi vitsi, mutta saattoi olla puoliksi totuuttakin, että se elämä on ollut sellaista naimisissa oloaikana. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 3 ja 7. Samoin miehet, eläkää taidollisesti kukin vaimonne kanssa niin kuin heikomman astian kanssa ja osoittakaa heille kunnioitusta, koska he ovat elämän arvon perillisiä niin kuin tekin, etteivät teidän rukouksenne estyisi. Rukoukset voi estyä, jos on avioliitossa ristiriitaisuuksia ja riitaa. Mutta tässä heikompi astia ei tarkoita huonompi astia, vaan erilaisella varustuksella varustettu, jossa kumpikin täydentää toisiaan. Jeesuksessa Kristuksessahan ei ole miestä eikä naista. Naisen heikkous, se on yleensä tunteen alueella. Mies taas järkeilee ja analysoi aivoillaan asioita. 5 kommunikaation astetta. Siellä niin kuin puhutaan ensin säät ja urheilut, mitä nyt on tällaisia yleisiä asioita. Toiseksi on sitten tosiasiat ja faktat, päivän tapahtumat. Vaimo tai mies tulee töistä ja kertoo, mitä siellä työpaikalla tapahtuu ja kaikkia tämmöisiä asioita. Ja sitten kolmanneksi on se, että mitä me tunnemme ja koemme näistä asioista. Sitten tämä tunteiden jakaminen. Läheinen yhteys, jossa voidaan myös paljastaa heikkoudet, on sitten lopuksi. Tämän esteenä on yleensä ylpeys. Se, että me voidaan rakkaimmallemme tunnustaa meidän heikkoutemme. Siinä on oikeata rakkautta ja toisen hyväksyntää. Rakkaus on sellaista, josta ei ole pelkoa tulla hylätyksi heikkouksiemme tähden. Puhu helliä sanoja. Rakastan sinua juuri sellaisena kuin sinä olet. Monet meistä ei ole kuulleet lapsuuden aikana helliä sanoja, ja on todella opeteltava sanomaan niitä ääneen. Ei ole mikään klisee sanoa, minä rakastan sinua. Todella voi sanoa, niin ei voi tosiaan niin kuin liian paljon sanoa, että minä rakastan sinua. Avioliitossaan onnistuvat ne, jotka selvittävät ongelmansa yhdessä ja voittavat ne. Ei voi kuvitellakaan, että kaksi ihmistä, vaikka he ovat aviopuolisia ja yksi liha, että he aina olisivat kaikista asioista samaa mieltä. Miten asiat ratkotaan? Rukoillen yhteisen sävelen löytämiseksi. Mutta Raamatun mukaan, ohjeiden mukaan, mies kuitenkin kantaa lopulta sen vastuun kaikista päätöksistä. Joku on sanonut, että avioliitto on pitkää keskustelua,
joita väittelyt värittävät. Voihan se olla, mutta keskustella pitää. On tärkeää valita se oikea hetki, jos asia on iso ja siinä esiintyy eri näkemyksiä. On tärkeää valita se oikea hetki, jolloin jostakin tärkeästä asiasta keskustellaan. Väsyneenä se ei onnistu. Varaa riittävästi aikaa keskustelulle. Raamatussa sanotaan, että kulta-omenia ja hopeamaljoissa ovat oikeaan aikaan lausutut sanat. Kunnioita toisen mielipidettä. Älä lähde siitä olettamuksesta, että toinen on automaattisesti väärässä. Minä olen oikeassa, sinä olet väärässä. Me usein tehdään sen virhe, että ajatellaan, että minä olen väärässä, että minun pitää nyt muuttaa tämän toisen mielipide. Varo manipuloimasta, anna toiselle vapaus kertoa mielipiteensä. Varo keskeyttämästä, kun toinen kertoo mielipiteensä, se on loukkaavaa. On myös vaara se, että me jätämme sanomatta todellisen mielipiteemme riitojen välttämiseksi. Oikeassa rakkaudessa näin ei tarvitse olla. Tällaisesta tilanteesta voi kehittyä aikapommi, joka räjähtää, kun henkinen sietokyky loppuu. Rakkaudessa pitää olla vapaus tuoda mielipiteensä esille, pelkäämättä joutuvansa hyljätyksi. Rukoilkaa niiden asioiden puolesta yhteistä säveltä, joissa asioissa teidän näkemyksenne eroavat. Usko, että Jumala vaikuttaa meidän sydämissä rakkaudellista joustavuutta. Yleensä käy niin, että kun molemmat uskaltavat tuoda avoimesti näkemyksen esille, ollaan jo pitkällä yhteisen sävelen löytämisessä. Sitten muutama sana yhteisestä ajasta. Ilman toiselle annettua todellista kohtaamisen aikaa avioliitto on kuin ihmistä estettäisiin hengittämästä tai kasvelle ei annettaisi vettä. Avioliitto tarvitsee, puolisot tarvitsevat keskinäisesti laatuaikaa olla yhdessä. Pitäkää hauskaa yhdessä. Yes. Todella pitäkää hauskaa. Vitsejä kerrotkaa ja naurakaa ja iloitkaa nuoruutesi vaimosta. Yhteinen huumori on tärkeää. Lomat. Lomia yhdessä. Ja lomia voi olla tietysti erikseenkin, kun siitä yhdessä ollaan sovittu. Monet avioperit viettävät aikaa myös erilleen toisistaan, niin kuin me ollaan esimerkiksi tehty. Se täytyy olla molempien vilpeiden halu ja antaa toiselle oma aikaa. Etäisyyden ottaminen näkee epäisyyden ottaminen näin tekee sen ihan hyvää, koska me silloin nähdään, miten me niinku rakastetaan toista, miten me kaipaamme toista osapuolta. Sitten kodista ja talosta muutama sana. On olemassa ero kodilla ja talolla. Talo voi olla kaunis ja kallis, mutta tyhjä henkisesti. Vuokrakämppä voi olla täynnä rakkautta. Ei tarvitse olla valtavia pytinkejä, omistusasuntoja. Rakkaus tuo kotiin turvallisuuden niin puolisolle kuin lapsillekin. Rakkaudessa ei ole pelkoa. Kodissa tulee olla järjestys. Jokaisen täytyy tietää rajat kodissa. Lasten kasvatuksessa säännöt ilman rakkautta ja suhdetta aiheuttavat kapinaa. Kodissa tulee olla arvostusta, hyväksyntää ja rohkaisua. Roolijaosta muutama sana. Monien avioliitossa on roolijaot menot sekaisin. Roolijaossa ei ole kysymys siitä, että kuka vie roskat pihalle, kuka tiskaa astiat, kuka vie lapset kouluun, vaihtaa vaipat tai määrää huonekalujen paikat. Miehet, rakastakaa vaimoinen niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Tässä on miehelle roolijaon ohje. Ja vaimot, olkaa miehellenne alamaiset niin kuin Herralle, sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää. Hän on ruumiin vapahtaja. Vaimon alamaisuus lähtee miehen rakkaudesta.
Jos mies rakastaa vaimoaan ja tekee kaikkensa, että hän olisi onnellinen, vaimo ei kykene olemaan kunnioittamatta miestään. Tässä on se pointti miehelle ja vaimon niin kuin rakkaudelle. Samoin te voimat olkaa alamaisia miehellenne. Niin nekin miehet, jotka eivät tottele sanaa, ilman sanojakin voittettaisiin vaivojen vaelluksen kautta, kun he näkevät teidän puhtaan vaelluksenne Jumalan pelossa. Tämä on ensimmäinen Pietarin kirja, luku 3, jakeet 1 ja 2. Ja tässä tarkoitetaan sitä, että kun vaimolla on uskomaton mies, niin hänenkin pitäisi olla alamainen miehelleen. Mutta minä uskon sen, että ne rajat menevät tässä Jumalan sanassa. Jumalan sana, uskoton mies, jos hän menee yli Jumalan sanan, niin silloin se raja menee siinä. Sun ei tarvitse tehdä asioita, jotka sopivat Jumalan sanaa vastaan, eikä siinä mielessä olla alamainen sun uskottomalle miehellesi. Jumalan sana on rajana todellakin näissä alamaisuusasioissa. Vihollinen on sotkenut nämä roolit avioliitossa, että mies ja nainen käyvät jatkuvaa valtataistelua. Feministiliike on yllykkeenä naiselle sotkia miehen naisen Jumalan luoma järjestys. Miehen tehtävä on korjata tämä roolivirhe. Mies, ota vastuu, joka sinulle kuuluu. Miehen ei tarvitse anella sitä vaimolta, koska Jumala on sen sinulle tarkoittanut. Se toimii tietenkin ainoastaan silloin, kun mies hoitaa oman osuuden Jumalan sanasta, eli rakastaa vaimoa niin paljon, että vaimo ei kykene olemaan kunnioittamatta miestään. Siinä on tämä pointti. Rakasta vaimoa niin kuin Kristus rakastaa seurakuntaa. Siinä on niin korkea kriteeri miehille, että kuka on päässyt tähän pisteeseen. Ei varmasti kukaan, mutta se on niin kuin tämä korkein kriteeri. Se tuo avioliittoon rauhan ja turvallisuuden. Kun vaimo tietää olevansa miehen rakastettu, se osoittaa hänelle, se osoittaa sen, että kuka nainen voi kieltäytyä tällaisesta miehen rakkaudesta. Naisen on silloin helppo asettua oman roolinsa ja ympäröidä mies ihailulla ja arvostuksella ja rakkaudella. Se menee näin, että kun mies rakastaa niin valtavasti vaimoa, niin vaimo ei pysty olemaan ihailematta miestään. Ja hän niin kuin ympäröi, Raamatussa se sanassa, hän niin kuin ympäröi miehen rakkaudella. Olen nähnyt monia avioliittoja, joissa roolit on mennyt sekaisin. Usein vaimo on hyvin voimakas ja dominoiva persoona. Se voi johtua monestakin syystä. Kotona opittu malli ja ei ole käsitystäkään mistään muusta. Tai mies on sitten sellainen lökäpöksy, jolloin vaimon on pakko ottaa se miehen paikka, ottaa se johtajan paikka. Valitettavasti tänä päivänä on paljon sellaisia miehiä, jotka ovat lökäpöksyjä, eivät kykene ottamaan sitä raamatullista paikkaa avioliitossa. Joten nainen on joskus joutunut ottamaan miehen paikan, että asiat pysyvät edes jonkinlaisessa järjestyksessä. Miehelle kuuluu hengellinen johtajuus, jo sen taisi siinä mainitakin tuolla aikaisemmin. Mies ei voi puolustautua sillä, että vaimo on niin kuin hengellisempi. Yhteiset rukoushetket ovat todella antoisia ja näin pitäisi tehdä. Pitäisi olla yhteisiä rukoushetkiä miehen ja vaimon kanssa. Jumala on armoittanut miehen olemaan perheen pää. Se on Jumalan armoitus ja suunnitelma. Ei diktatyyri, vaan palveleva johtaja. Toinen ääripää on tietysti se, että mies jyrää naisen niin sanotusti nyrkin ja hellan väliin. Ei se näin mene. Ole niin kuin Jeesus. Kuka voi olla rakastamatta ja kunnioittamatta Jeesusta, jos oikein tunnemme Jeesuksen? Ole alamainen Kristukselle, annat näin oikean mallin, siis mies. Jos mies on alamainen Kristukselle, niin vaimo näkee sen mallin. Kristus oli alamainen isälle, siinä on malli. Jeesus sanoi,
en voi itsestäni mitään tehdä. Jokaisella miehellä on kyky tällaiseen uhrautuvan rakkauteen. Silloin nainen ei voi kieltäytyä miehen osoittamasta rakkaudesta. Miehen rooli on elintärkeä, kun puhutaan kodin turvallisuudesta. Naisen täytyy tuntea ja kokea se, että häntä rakastetaan. Muutamia tapoja, millä voi osoittaa rakkautta vaimolle. Niitähän tietysti jokainen voi keksiä ja omassa avioliitossa, kun tuntee toisen hyvin. Rakastavat sanat, auttavat teot ja laatuaika, huomaavaiset lahjat ja fyysiset kiintymyksen osoitukset. Tarjoa vaimelle romanssia, pidä yllä romanssia. Romanssi ei kuulu ainoastaan nuorille, se kuuluu myöskin vanhoille. Romantiikkaan tarvitaan aikaa, mikään ei korvaa tätä yhdessäoloa. Rakenna ja vahvista vaimoa tekojasi kautta. Keksi uusia tapoja palvella häntä. Anna vaimolle vapaus asioiden tekemiseen, vaatteiden ostoon, kodin sisustukseen ja ynnä muihin. Vaimosi tulisi tietää ja saada kokea, että iloitset hänestä. Vaimon tulee tietää, että kukaan muu voi täyttää Jeesuksen lisäksi sitä aukkoa sinun sydämessäsi. Siis Jeesus on tietysti meillä sydämessä ja se on se aukko, mutta sitten myöskin puolison välillä, niin vaimon tulee tietää, että kukaan muu missään ei ole jotain muuta henkilöä, joka voi täyttää sen aukon sinun miehen sydämessä. Rakenna ja vahvista miehenä, rakenna ja vahvista vaimosi uskoa. Vaimon ei silti tule olla riippuvainen miehen uskosta. Suojele vaimoasi ulkopuolisilta uhkilta. On olemassa kaikenlaisia uhkia, jotka tulevat ulkoa päin. Miehen tulee suojella näiltä uhkilta. Osoita kunnioitusta vaimoasi kohtaan. Myös niissä asioissa, jotka häntä kiinnostavat. Muutama asia seksuaalisuudesta. Ensimmäinen korintolaiskirja, luku 7, jakeet 1-5. Mutta mitä siihen tulee, mitä kirjoititte, niin on hyvä miehelle olla vaimoon ryhtymättä, mutta haureiden syntien välttämiseksi olkoon kullakin miehellä oma vaimonsa ja kullakin naisella oma aviomiehensä. Täyttäköön mies velvollisuutensa vaimoa kohtaan ja samoin vaimo miestensä kohtaan. Vaimon ruumis ei ole hänen omansa, vaan hänen miehensä vallassa. Samoin ei miehenkään ruumis ole hänen omassa vallassaan, vaan vaimon vallassa. Älkää vetätykö toisistanne paitsi ehkä keskinäisestä sopimuksesta joksikin ajaksi, niin että olisitte vapaat rukoukseen ja sitten taas tulisitte yhteen. Ettei saatana teitä kiusaisi teidän hillittömyytenne tähden. Jumala on luonut seksuaalisuuden, se on Jumalan lahja, ja kaikki mitä Jumala on luonut, se on hyvää. Siihen kuuluu myöskin seksuaalisuus. Seksi on myönteinen asia, kun se tapahtuu avioliiton sisällä. Jumalan tahto on, että avioliitto tuo seksuaalisen tyydytyksen sekä miehelle että naiselle. Kuinka usein se on jätetty ilmoittamatta Raamatussa. Rakkaudessa on asenne, haluan antaa ja antaessaan saa. Anteeksi. Avioliiton ulkopuolinen seksi on likaista. Siinä on kysymys itsekkyydestä ja toisen alistamisesta. Aloita esileikit jo aamulla huomioilla ja rakkauden sanoilla. Nainen elää myös seksuaalisesti enemmän tunteiden alueella. Jos on ollut loukkauksia ja kärhämää puolisoiden välillä aamusta, on melkein turhaa odottaa jotakin seksipuolelta illalla. Puhu avoimesti seksielämästä ja toiveistasi puolisosi kanssa. Keskustele siitä, mikä tuntuu toiselta hyvältä. Tekniikka ei yksin tyydytä suhdetta, jos tunne ja rakkaus puuttuu. Mies ja nainen ovat erilaisia näissäkin asioissa.
Kun mies katsoo naista ja nainen miestä, ne näkevät eri asioita. Naiselle miehen ruumis ei vaikuta niin paljon kuin miten hän käyttäytyy. Rakkaus on ja myötätunto, läheisyys tehoaa enemmän. Mies menee nopeammin seksuaaliselle alueelle. Mies syttyy ja sammuu nopeasti, nainen taas syttyy hitaasti ja sammuu hitaasti. Sen tähden Jeesus sanokin miehelle varoitukseksi, ettei hän katsoisi naista sillä silmällä, jos kyse on jostakin muusta kuin aviopuolisosta, vaimostasi. Sananlaskut 5, jakeet 15 ja 18. Juo vettä omasta säiliöstäsi, sillä mikä omasta kaivostasi juoksee, vuotaisiko sinun lähteesi kadulle, torelle, sinun vesiojasi. Olkoot ne niin sinun omasi, yksin älkööt vierasten sinun ohessasi. Olkoot sinun lähteesi siunattu ja iloitse nuoruutesi vaimosta. No, on olemassa tietysti erilaisia aikoja elämässä, jotka vaikuttavat seksuaalisuuteen. Tietysti raskaus, ihan normaali. Noin voimakkaat surut ja huolestuneisuus ja väsymys. Pienet lapset voivat olla viedä äidin energiaa niin, ettei seksi maistu. Juuri näissä tilanteissa mies voi kokea seksuaalisen hylkäämisen. Jos ei Jumala suhde ole kunnossa, se voi johtaa syrjähyppyihin. Mies haluaa, että vaimo arvostaa häntä seksuaalisesti. Avioliitossa ei saa manipuloida toista tekemään jotain, mihin ei toinen haluaisi. Kieltäytymällä tai tarjoamalla seksiä. Seksi ei ole suosion osoitus, jota me pidämme saadaksemme oman tahtomme läpi. Seksi ei ole hallintaan, asehallintaan ja dominointiin. Ja seksi ei ole myöskään palkkio hyvästä käytöksestä, vaan molempien etuoikeus. Voidaan rukoilla Jumalaa, että hänen lahjansa voisi rikastuttaa avioliittoa mahdollisimman paljon. Vielä muutama sana rahasta ja avioliitosta. Raha on hyvin voimallinen asia. Kun laskut tulevat, rakkaus katoaa. Ei se välttämättä näin mene, mutta saattaa joskus olla, että siinä rupeaa hermot kiristymään. Monet avioliitot ovat nimittäin hajonneet riitelyyn rahasta. Periaatteessa kaikkien asioiden tulisi olla yhteisiä, myös raha-asiot, perinnöt ja velat. Isoja raha-asioita ei saisi tehdä yksin, eikä varsinkaan salassa. Rahan hankkiminen. Tuossa yksi uskonveli laittoi potsauksen mulle. Kerro tuntojaan siitä, että kun hänellä on pieni poika ja hän voisi viettää hänen kanssa enemmän aikaa, mutta hän joutui joskus tekemään ylitöitä, niin oli siinä vähän syyllisyyttä. Mutta näissäkin varmasti löytyy se oikea niin kuin juttu. Mulla oli varmasti aikoinaan, kun pojat oli pieniä, niin mulla oli yritys, niin mun täytyy sanoa, että mä varmasti tein vähän liikaa töitä. Liian pitkiä päiviä. Jotenkin jälkeenpäin on tullut sellaista, että olisiko se kannattanut tehdä niin paljon, että en tiedä. Mutta kyllä mä vierin poikien kanssa aikaa, kyllä kuitenkin, mutta ehkä olisi voinut viettää vielä enemmän. Ensimmäinen Timoteus-kirje, luku 6 ja 10. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri. Sitä haluten ovat monet eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Raha itsessään ei ole hyvä eikä paha, se on neutraali asia, mutta rahan himoitseminen tietysti on synti. Se on epäjumalan palvontaa. Mikä on se aika, jonka käytät rahan hankkimiseen? Viekö se ajan, joka kuuluu perheelle ja avioliitolle? Liika aika voi tuoda hylkäämisen kokemisen, siis työnteon liian pitkät päivät työnteossa voi aiheuttaa puolisossa hylkäämisen kokemisen. Säilytä siinä tasapaino. Voi olla, että vähempi raha on parempi avioliitto. Nuoret, älkää perustako raha-avioliittoa, vaan perustako rakkausavioliitto. Jeesus sanoi, älkää mistään murehtiko,
Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muukin teille annetaan. Onko jompikumpi puolisosta tuhlari? Avioliitossa tulee aina sanoa, että meidän kaikki on meidän. Rahat, omaisuus, aika, velat ja ongelmat. Taustat ja kulttuuri vaikuttaa käytöksemme raha-asioissa. Kaikki on yhteistä, mutta miehen rooli on kuitenkin huolehtia perheen turvallisuudesta talousasioissa. Jumalan tahto on, että annamme kymmenykset Jumalan seurakuntaan ja niin poispäin. Harmonia Jumalan palvelemisessa. Yhteinen näky hengellisistä asioista, siitä mikä on niin kuin Jumalan tahto niin kuin Jumalan palvelemisessa. Se on tosi tärkeä asia myöskin, että löytyy se oikea sävel, ettei ne mene niin kuin ristiriitaiseksi. On tilanteet, jossa nainen ehkä haluaa perustaa perheen ja rakentaa omakotitalon ja mies taas kokee, että hänellä on kutsu lähteä tyhjä taskuna jonnekin lähetyskentälle. Tai mies on suurimman ajan seurakunnan kuviossa ja vaimo on kotona lasten kanssa kaiket illat. Siitä voi aiheuttaa ristiriitoja pitemmän päälle. Mikä on oikea tärkeysjärjestys? No, Jumalan suhde on ykkönen, sitten on aviopuoliso ja sitten lapset ja seurakuntayhteys ja muut ystävät ja sukulaiset. Täytyy löytää oikea ajankäytön priorisointi. Jumala haluaa kuitenkin, että me yhdessä kannamme hedelmää Jumalan valtakunnalle. Jos ette vielä tiedä kutsuanne, jossa voitte yhdessä palvella, etsikää Jumalan tahtoa, varmasti hän sen teille ilmoittaa. Rukoilkaa yhden lihan tiimityöskentelyyn. Jumala haluaa, että myöskin Jumalan palveluksessa ollaan yksi liha. Näistä asioista hyvä jo keskustelussa ja seurustella aikana, mitä kumpikin odottaa elämältä Jumalan palvelemisen suhteen. Minkälainen arvomaailma on. Onko työ näky yhteen sovitettavissa ja niin edelleen. Jumala siunatkaa jokaista avioparia, seurustelijoita ja niitä, jotka etsivät elämän kumppania Jeesuksen nimessä. Aamen.